Miko is a 23-year-old filmmaker. Due to difficult relations with his family, he spent 3 years in a youth center. At the age of 18, he went to live on his own. Without financial and moral support, he fell into social exclusion and could not make ends meet, until he started working at the Satakunta Film Center. Kyllä se on muuttanut aika paljon mun elämääni, että tätä ennenhän mulla on ollut hyvin paljon pätkätöitä. Mä oon yrittänyt hakeakin töitä, mutta tää pori on vähän kuivaa, että ei niin helposti löydy töitä. Ja nyt kun mä tosiaan täällä taloutin tammikuussa, niin tää oli siitä niin sen takia hyvin mielenkiintoinen, että tää editoiminen on mun mielestä ainakin hauskaa. Ja kuvaaminenkin, kyllä kameran kanssa on hauskaa meidän paikkoihin. At the Satakunta Film Center, socially excluded people like Miko have the opportunity to make movies, which gives them a new sense of self-esteem. Se, että hän pääsee kertomaan tässä hankkeessa ja tulevaisuudessa omia tarinoita, joita toiset vastaanottaa ja antaa niistä palautetta, se on tärkeää. Hän pääsee kokemaan onnistumisen tunteen ja sitä kautta ylpeyden hetkiä itsestä. Se on varmasti Mikolle, niin kuin monelle muulle meistä, tärkeä juttu. Soon, Miko was employed as a teacher. Now he shares his past experiences with young people. Kun mä tosiaan täällä kuulin tästä myrskuhankkeesta, missä tehdään nykyään niiden nuorten kanssa, mitkä on nyt semmoisissa paikoissa, missä mä olen ollut. Ja mulla on mahdollisuus auttaa heitä ja kertoa heille mun omia kokemuksiini, että mitä kannattaa ja ei kannata tehdä. Kyllä tää on muuttanut hyvin paljon mun elämääni. Ja vähän rahaa. The unemployment rate in Finland is around 8%, but the figure is much higher among young people, more than 21% of those under 25. The government's main priority is to support and guide people in their search for a job. The EU also has its role. EU:lla on tietysti hyvin paljon tätä rakennerahastoa. Alueiden rakennusrahasto ja Euroopan sosiaalirahasto. Sitä kautta on ollut paljon kuitenkin projekteja. Saadaan malleja näihin vaikeasti työllistäviä, vaikeasti koulutukseen tai työelämään sijoittuviin osalta. Ja sitä kautta EU on kyllä auttanut. Toisaalta myös sitten ihan näiden projektien kautta myös niin kuin esimerkiksi eri Euroopan maista. Aivan nyt kun tunnen myrsky tai myrskyprojekti on esimerkki Eurooppa, niin Euroopassa tehtyjä projekteja myös antaa esimerkkejä Suomelle. In a few months, Miko has become a role model for many youngsters with difficulties, and he's finally found his goal in life. Kyllä mä ajattelin, että mä yritän päästä hyvin pitkälle tässä alallakin, että ei ehkä Hollywoodiin, mutta kyllä se olisi silti kiva päästä Hollywoodiin vaikka ohjaamaan Die Hard -vitosta. Kyllä mä aion näitä todennäköisesti loppuelämäni jatkaa, näitä töitä.